rahaa, niin siihen tuli pappatunturilla semmoinen 7-80 pappa ja talvella pilkkirehaaleri päällä. Joo. Minä menin luonnosta uteliaana, en tuntenut, menin kysymään, että taisit käydä Pilikilän. Sanoin, joo, missä? Tuollahan minä kävin siellä Vanaja-Salolla. Kyllä minä siellä on leimikoita hoitanut. Siellä on muutamissa ahvenia. Sanoin, että kyllä, minä sanoin, että saitko? Sain. Minä että olko isoja? No kun 5 tulitikkulasia, niin vielä rapisi. Eli ei kovin isoja. Meillä on kompetenssissa old man. Voiko sanoa, että old man? Saa sanoa. Ilpo Laitinen. Oo. Ja paikkakunta on Heinävesi. Enonkoski nykyisin. Enonkoski. No niin, mä oon tutustunut Ilpoon puolikymmentä vuotta sitten. No niin, suurin piirtein. Käytiin sitä enemmän kuin Heikin kanssa käytiin. On 10 vuotta melkein. Joo, 10 vuotta sitten Aineen Jussin kanssa tulitte käymään. Ja sitten käytiin minun pojan Heikin. Joo, kyllä. Näin niin oli. Minkälaista kosketuspintaa on rakennusalaa? No onhan se sellainen, kun Jukkataloja myyn ja Jukkatalo omakotitaloja ja noin 10 vuotta, 9,5 vuotta taisi olla tarkka. Kyllä. Ja siinä loppuvaiheessa 3 vuotta myin hallia ja liikerakennuksia. Eli sulla on kokemusta? On ja vientikauppana oli Viroon myin sinne, kun Tallinnasta lähtee Tarttoon, niin sillä tien varressa on uusi Nesteen huoltoasema silloin. Joo. Ja myin sen ja voitin kilpailu. Siinä oli kivirakenteiset, ne oli niin painavia, niin minä tiesin, että titaniitirunkoinen suurelementti painaa vähän ja minä läksin siihen vakavissaan ja tein 1,5 miljoonan. Legendaarinen titaniittipalkki, joka oli Jukkatalolla, siis tämä massiivipuitten väliin kova levy. Ja samoin kuin ne alaohjauspuu oli sisältä villotettu. Ja markkinoilla ei tänäkään päivänä ole niin hyviä tiiviitä. Joo. Lämpökatko. Joo, lämpökatko on ihan verratus. Kyllä. No niin. Sitten loppumarkkina. 90-luvun alussa oli Suomi täynnä tyhjiä halleja. Ihan totta. Joo. Se oli ihan mahdotonta, kun eihän niitä mihinkään. Niin... No sitähän me niin luovutin se homma ja minä panin tuon KY:n parkkiin. Ja se oli KY. Möit kommandiittiyhtiö. Joo, ei kun panin parkkiin se. Joo, se pöytälaatikko firmana oli ja sitten sitä pidettiin aika pitkäänkin. Ja sitten, no aiemmin oli jo herra X sanonut mulle, että jos jätät sen edustustoiminnan, niin hänellä on töitä. Kyllä. Ja sen jälkeen soitin, että nyt minä lopetin yrittämisen, koska täällä ei nyt mitään tapahdu. Jep. No heti sanoi, että tulehan sinne Helsinkiin. Silloin Hapitar-messut ja minä siellä tein sitten sopimuksen. Noniin. Sitten olin 3-4 vuoteen Kotkasta Kajaaniin kaikki myymälät kuului mulle sitten. Jukkatalo? Ei, kun se on Puustelilla. Joo, Puustelilla. Puustelilla. Eli on kalusteita ja taloja ja liiketiloja. Joo, ja ensimmäinen oli se raakapuu, eli yhtyneillä. Joo. Eli 9 vuotta oli siellä. Olit ostomiehenä yhtyneet paperitehtaat. Juuso Valteenin firma. Väinö Koivisto rekrytoi minut, kun minä pääsin. Se oli persona. Paikka oli auki, insinööripaikka. Noihän minä ollut kuin pomo. Joo. Metsätyönjohtaja koulun käynyt. Niin se oli jostakin, isä oli Petäjäsaaren sankareita ja Koivun Timppahan oli koulun rehtori. Joo. Niin se isätopukka pitää tulla täällä käymään. Mies sanoi isäukolle, että se Koivun Timppa, se on marskiritareita, niin se haluaa juttua vähän sotaretkistä. Niin. No sehän tuli sinne, niin se piti päivän vierana äiti ja isä sillä. Aivan viimeisen Joo, ja sitten siitä kun oli tullut velvollisuuden tuntu, niin kun minä kysyin sitä Jyväskylän konttorilta, että miten se minun paikka siellä, että kyllä mulla paikka jo on, Nikkarilla Saha Uskonen sanoi, että tule töihin. Heti peset tukiossa. No niin. Mutta minä sanoin, että minulla on nyt kyllä vielä kesken se homma, en minä nyt sidoudu millään tuolla. No hei. Niin sitten tämä meni niin nopeasti, että sanottuna, että soitti, viimeinen päivä olin koulussa sillä Tyrvännyssä. Niin Väinö Koivisto on soittanut monta kertaa, niin pojat sanoi, että mitä varten
tuommoisen Suomen suurimman metsäosaston johtaja soittaa sulle nyt jo 3. kerran. Ja tulla soittaa 9 aikaa pitää laitis olla paikalla. Joo. No miehän tuli sitten, oli parturissa käymässä Jyvässä. No niin se sanoi, että Yhtyneet paperitehtaat tosiaan, olpa ne mitä on kentällä puhuttu, mitä hyvää. Joka tapauksessa teille on paikka siellä. No niin. Ja niillä ei ole mitä olet pyytänyt. Kyllä. Ei kun menet 1. lokakuuta sinne, niin se lähti itse Lappiin. Ja sanoi, että hän olisi tullut itse käymään pieksimään. Mutta silloin joku Lappiin luottu eräretkiä. Joo. Niin ei sanonut kellekään organisaatiossa. Minun piti mennä sinne ja piiriesimies sanoi, ei täällä ole kuule sinulle töitä. Mutta pitää varmaan ole. Minä lähden mihinkään, kun mulla on paperissa nimi. Joo. Ja soitan Nummiselta tuonne Valkeakoskelle. Kerropa joku semmonen aivan legendaarinen tarina, joku talonkauppa tai joku kauppa, että mikä on niinkö, johon on liittynyt jotakin. No niin minä voin kertoa, en nimiä sanoa. Jaetaan katselijoille nyt. Semmoinen oli tilanne, että mulla on Mentunen oli kyllä nyt, hän oli diplomi-insinööri, ja se oli mulla niinku tämmöinen suunnittelija ja piirtäjä. Piirti äärettömän hyvät sivukuvat. Silloin meillä oli yksilöllisiä taloja. Ja sitten Mäntyharjuun tarvittiin tämmöinen rustikatiilestä savupallasista parvekkeet, 2-kerroksisia rivitaloja 2. Joo. Niin minä sanoin, että minä voin ne myydä sulle, kun Vantunen kysyi sitä. Sano, että jos saat niihin luvaa, hänellä on puheväliä rakennusvalvonta. Niin. Minä ne hoituu ja tehtiin kaikki. Ja voitin silloin myyntikilpailuisille, kun tein vielä niinku talojen päälle sitten. Se oli Jukka-talojen aika. Siihen meni sitten puustelit, sitten siihen meni Kermasaven laattauudit ja kaikki meni. Se oli viimeisin. Kyllä. Niin se luvan saanti. Kyllä. Siellä on semmoinen, en minä nyt. Hankala mies tai. Se on arkkitehti, niin siellä on se naru ja kangaslaukku. Joo. Joo, mies siitä tärkeä heti, mies. joo, niin. Kyllä. Hän ei Menturiselle sanonut, että onko lupa-asiat kunnossa, onko massottelut laskettu paljon, mikä on patokorkeut ja kaikki laita ihan viimeisempiä. Joo. Sitten minä lähden mukaan ja sinä esittelit. Joo. Se sanoo, voi, eihän tänne tämmöisiä taloja rakenneta. Mitä te tämmöisiä taloja tänne rakennetta, koivikkoja, vaaleet ja aivan nappi. Kyllä. Rinneratkaisu. Niin sanoi, että hän ei anna siihen luppaa. Joo. Minä sanoin, että eihän siihen et anna sitä luppaa. Niin. Sinä, minä puutu siihen. Tiedätkö mitä, että älä kuule meitä neuvoa, että jos me helsinkiläisille rakennetaan tänne. Että ei sinun kuulu neuvoa, että minua nyt vähän ärsytetään sinun tyyli. Niin. Että Mentunen on tehnyt suuren työn, hän on diplomi-insinööri, niin siitähän se varsin johtuikin. Joo. No, minä sanoin sitten, että esittelet. Se on niin kuin lähtökohta, palaa virkas. Kyllä. Minä sanon suoraan, että sinun kuuluu esitellä rakennuslautakunta. Joo. Minä soitin lautakunnan puheenjohtaja on niin kato, niin se oli. Sitten oli hallituksen jäsen lautakunnassa, oli Korhosen Patsi, tuttu kaveri pienesti. Sitten oli vielä 3. henkilö rakennuslautakunnassa ja minä kutuin ne kahville ja että meidän pitää tämä hoitoa nyt tänään. Kyllä. Ja hoidettiin. Niin ei tullut koko lautakunnan kokouksia, oli aika erikoinen mies. Kaikki meni läpi ja tehtiin, on komiat talot. Tuohan on viimeisen päälle. Niin se on. Joo. Hei Ilpo, vielä tähän, kato, sä oot nähnyt monenlaista yrittäjää ja oot Jussin kanssa kiertänyt Suomessa paljon yrityksiä. Mitkä asiat on 3 pointtia, mitkä tekee yrityksestä menestyvä? Yrityksestä tekee menestyvän, että siellä ensimmäinen perustietotaidot pitää olla hyvät. Kyllä. Sitten pitää olla kyky kohdata ihmisiä. Äärimmäisen tärkeä. Ja seuraavaksi kaikkein tärkein on, ennen kuin lähdetään rakentamaan esimerkiksi tekniset ratkaisut, sijoittaminen tontille ja materiaalit, kaikki nämä, niin ennen sitä jopa suoraan katsoa asiakasta silmiä, että luotat sinä minuun. Kyllä. Minä luotan sinuun, jos puhut totta. Kyllä. Eihän voi suoraan ja aina tuli hedelmällinen keskustelu. Eli tässä oli 3 prinssiä. Niin on. 3 pintsiä. Näillä mennään. Hei, ei mitään. Kesäterveisiä. Joo, kesäterveisiä. Joo. Moi. Moi.